Tervetuloa Simon taikakoulun, Jokeripokeripoks-taikakoulun korttitaikuuskurssille. Tällä kurssilla opit hienoja, mutta helppoja korttitemppuja. Ihan varmasti opit nämä temput. Ja tämä sopii siis kaiken ikäisille ja kaiken kokoisille, jotka ovat kiinnostuneita taikatempuista ja korttitempuista. Ja aloitetaan todellakin helpoista korttitempuista. Ja paitsi, että opit hienoja taikatemppuja korteilla, me myös tehdään, Simo opettaa, miten saat helposti näyttäviä ja todella ihmeellisiä temppuja aikaiseksi. 4 viikon aikana me opetellaan 14 korttitemppua, joten ihan varmasti löytyy todella hienoja ja hauskoja temppuja sinullekin. Moi moi!